No niin, tässä tämmönen MI. Robotti-imurin ostettua ja tässä nyt pitäisi niinku testata, että minkälainen vehe tämä mahtaa olla. Pitääks sitä painaa tosta, niin se on porisee ainakin niinku miehet ainakin. Lähtee tuosta sitten niinku tähän liikkeelle. Tämä on tuommoinen mikä se nyt tuo on tuo merkki. Kuulta se kun lähtee. Täällä on koiran karvoja, että saapa nähdä. Koirakin kattoo ihmeitä, että mitä tämä homman nimi oli. Kyllähän tää pätevän näköinen vehe näkyy oleva, se porruttelee mattoa eestakaisin. Harjat heiluu ja ei sopinutkaan tuonne alle. Kyllähän se kovasti yrittelee tietenkin, että sielläkin todella saattaisi olla. Pitäisiköhän se nostaa tuo tuolitosta pöydälle, vaikka se haluaa käydä tuollakin. Täällä on reuhailemaan, kaatelemaan noita. Oho, tää meinaa viestää tuli kaikki mukaan.
vähän sille tehdä tilaa tuohon vähän, että se sopii kimppasen tuota välistäkin tulemaan ja menee. Luultavasti se tarvii jonkunlaisen tilaa, että se käy tuolla tonkimassa. Vaan päällekin, noin vaan päältäkin käy putsaamassa, se hankin kätevä vehe. Tuohon ohjelmoitaessa sitten tuota, tietenkin makuuhuone erikseen ja alokkari erikseen ja tuo vehe, että missä se niinku käy. Ja mä en nyt ole sillä pannut, mulla on pannut kaikki siihen, niinku sitten, että se käy joka huoneen läpi. Ja testaan nyt tässä sitten, että millainen tää vehe oli, että kai tää nyt 20 euro arvoinen vehe oli sitten. Että jossakin jotain kerää tuolta kuitenkin niinku matkaa. Sittenpä sen näkeekö se tuolla tolskaa ja touhua, että tuota mitä se saa aikaiseksi, jos se on kaiken maailman koirankarvoja ja muita täynnä tuo säiliö, niin silloinhan se toimii niin kuin pitää toimia. Eli se sinne vaan töihin. Joo, Gigantista tämän myyjä. Sieltä tämä tuota tuli ostettua ja kun ei tässä enää ketään naisiakkaan ole siivoamassa, että yksi asuu, niin sitä tulee niin vähän niin kuin laiskuusi teille, että eihän tämän jatkaa jatkuvasti imuroidakaan. Niin tämmöinen testaus tässä nyt tuli kyseiseen laitteeseen ja siitäpä se on hyvä jokaisen katsoa, että kyllähän tuo nyt ainakin tuntuu pelailevan ja ei tuo nyt mitään hirveää ääntäkään pidä, että äänikään ei ole aika semmoinen sopiva oloinen ääni, joo, että tuota ei nyt ihan tietenkään pysty nukkumaan yöllä tuo vaikka panee sen ajelemaan, mutta kylläpä se tuossa tuota suhteellisen hiljainen tuo ääni. No joo, mäpä heitän tämän videon tähän. Xiaomi Mi on tämä merkki ja Gigantti tuota tämä myyjä, verkkokauppakin saattaa myydä. Mutta hyvin tuo pelaa, nyt se menee tuonne sängyn alle ja sielläkin varmaan karvoja on, niin eiköhän se sieltä tee tuota peittokin, mulla on nukkumaan menossa juuri, niin hyvä kun kerää tuota karvat pois, ei vähän tarvi hengitellä sitten huonossa ilmassa. Jaha, sinne se taisi jäädä alle koko imurienkin ja mitkä se siellä se ajelee vissiin ees takaisin. Näinpä se mahtaa tehdä. Mitäköhän se täällä
Siellä se touhuilee. Kyllä tuossa nyt sellainen voisi jopa nukkua, jolla ei hirveen huono ole tuota tuo heräämiskyky. Mekälän ei pysty kyllä nukkumaan sitten, jos se tuolla ajeleskelisi menee.